Ja hei, moi vaan kaikille, meikäläinen on Master. Me ei pelata Survival Genssiä, me pelataan Spleggiä. Jöö, yeah, hiveämme se on servuna. IP löytyy deskistä, jos joku muukin haluaa tulla pelailemaan. Oh god! Joo, heti meni eka taso. Tipu sä nyt sieltä. Ketään ei tykkää susta. Hyvä. Toi tippu jo kokonaan. Yes, yes. Tiputin sut. Annopo. Tipu, tipu. Sinä nyt. Juokse nyt sinne yes, hyvä. Tipun lehmä. Ei! Ei kun täällä olikin vielä yksi taso. Mä oon pelästynyt, että mä tipuin nyt. Täällä olikin jo yksi taso vielä. Hyvä. Tiput. Kuole. Yes. Mä oon maailman meistä. Mä oon niin paras tässä pleikissä. Yes. Mä oon tiputtanut varmaan 3 heppuja. Tai no yhden tonne kuolemaan saakka ja pari laattaa alaspäin siinä joitain muita. Mulla yleensä jos mä tipun, niin siinä mulle tulee joku ihan tyhmä virhe, että mä itse kävelen kokonaan sinne omaa ampumaani. Joo. Ja semmoista kannattaa välttää. Mä teen yleensä niin, mutta älä liiku silloin kun ammut. Ei kun siis nimenomaan liiku silloin kun ammut. Hyvä. Ei sitten. Sinä. Tipu. Ei sitten. Sä koetat tiputtaa mua. Ei, mä näköjään sua saa tiputettu. Onks täällä joku vielä tuolla ylhäälläkin? Vissii. Katsotaan tiputtaa se, jos mä näen sen. En näkö. Aika paljon väkeä vielä jäljellä. 13. Joo, ei tuolla ylemmällä oo enää ketään. Tipu sinä nyt. Tipu nyt. Nots. Tipu. Nää vois tehdä jonkun semmosen, että nää munat lentää niinku näistä tyypeistä lävitte. Koska jos mä osun tohon noin, niin se niinku saman tien pysähtyy, että se ei mene minnekään. Ja mun täytyy niinku nimenomaan osua siihen blokkiin, mikä on vähän tyhmä. Toi meinas tippu tosta. Nyt varovaisesti. On siellä ylhäälläkin vielä joku. Kyllä siellä on. Missäköhän tuo se on? En tiedä, mut jossain. En mä tiedä. Tai sit se vaan ampu tuot toiselta puolelta aika korkeeta. Tipu. Ei ihan. Sinä. Ei! Mä tipuin ja se mä en saa. Jes! Kyllä sekin tippu. Joo. Tuo oli hyvä matsi. Elikkä palataan seuraavassa matsissa. Elikkä moi vaan taas pelaillaan Spleggiä ja jatketaan uusi roundi. Toivottavasti ei kuolla heti alkuun. Ollaan täällä laatalla. Pääseekö tästä? Joo, tästä pääsee turvallisesti tippumaan. Hyvä! Syöksy vaan suoraan sinne. Mä en halua tippua täältä. Mä haluun jäädä tänne laatalle. Se olisi kovin mukava. Tipu sinäkin nyt. No joo. Ei suunnitelmani onnistunut. Sinä tipu. Tipun nyt. Ei sit. Sut voitais ottaa päiviltä. Jos onnistuttais. Ei. Höh. Ei se kyllä kaukanakaan ollut. Hyvä. Ahahaha. Kannattiko? Ei kannattanut. Joo, tonne kyllä voitais ampua vähän se, että toi jätkä tippuis tuolta. Pitää katsoa, ettei tipu itä. Hyvä. Tipu. Ei. Ei. Se oli niin lähellä. Hyvä. Se hyppäisi itäkin sinne. Talo vielä. Tämä jatkaa ainakin jäljellä. Tää pitäisi saada tippumaan. Tuotkin ampuu toi jätkä tota. Hyvä. Nyt mä saan tiputettua ton ihan varmaan. Ammun vähän sen eteen. Tää on vähän ärsyttävää kyllä. Kai mä menen ottaan tän jätkän täältä. Yes, yes. Hyvä. Täällä on tää yksi jätkä jäljellä. Jaa, mulla lakas. Toimi. Ja nyt mä luulen, että mä oon jo viimeinen täällä, mutta jostain tää hyppäs vielä tänne. Melkein. Jos mä oon tässä näin, niin mullahan on 2 blokkia. Eikö vain? Joo, kyllä. Mutta en mä nyt halua jäädä tolleen nööpittelemään. Tohon on joku helposti ampuu sieltä, mutta... Joo, hyvä. Sä tiput sinne. Mä oon vielä täällä ylhäällä. Sepä mukavaa. Voiks noi tuhota? No ei näköjään. Mä luulen, että noin olisi niinku jotain TNT-efektejä. Miten noi tulee tosta ylös? Onks tossa jotkut portaat? Ei, mä tipuin. Eiku, tässä on... No pystyy varmaan hyppäämään tai jotain. Joo. Mä katsoin, että nyt mä kuolin. Mä luulen, että se niinku bonsas mut jonnekin ihan muualla. Se ei oo... Ei se bonsaakaan suoraan ylöspäin, se menee tolle. Joo. Ei mitään. Harmi. Tuossa on lapio. Onko on tiputtanut lapionsa? Koitetaan tää jätkä saada tippu.
Ei hypätä omaan koloomme. Ja sitten koitetaan ampua sen jalkojen eteen. Toi oli lähellä äsken. Ei siinä mitään. Sitten lefti. Sä oot vasen. Mä en tykkää vasemmista. No ei näköjään saada siitä. Tää on vähän iso mappi. Täällä on paljon koloja. Tai siis niinku paljon tuhottavaa ennen kuin joku voi tippua edes. Älä nyt koita tiputtaa sitä yhtä tyyppiä, kun mä koitan tiputtaa sua. Hyvä. Mitä sä oot tolleen ilmas? Vai lakaaks se mulla vaan? Mä luulen, että se lakaa mulla vaan. Ei, joo hyvä. Oo, toi oli lähellä. Se oli niin liian lähellä. Mulla oli tosi lähellä tippua. Täällä on 5 tyyppiä jäljellä ja tämä on yksi niistä. Katsotaan tiputtaa sua tuolta. Hyvä. Tiput, pedopear, puvussa. Ihan, ui, sekään ei kaukana ollut. Noit pitää varoa vähän noita laattoja. Taaksepäin vaan. Se oli lähellä kans. Tipun nyt. Miks mun lagaa näin paljon? Tai sit tolla lagaa. Mä en tiedä. Mä luulen, että tolla lagaa. Mulla on kumminkin ihan hyvä yhteys tänne servuille. Ja ei tää mulla olla, tai siis muiden tyyppien kohdalla olla lakannut. Toi oli lähellä tippu tos kohta. Sulla oli vähän huono taktiikka, sä et liikkunut yhtään. Mitä sä teet, hei, jokeri? Onks täällä 4 tyyppiä, joo. Siinä on ainakin yksi niistä. Ja sinä. En mä näe täällä kuin 3. Se on joku kämppää täällä. Toivottavasti ei kovin kaukana. Ei olisi kiva. Nyt ei! Ei. Joo, vielä yksi matsi pelaillaan, eli palaillaan aivan. Jaa, palaillaan vielä. Splegiää. Sama mappi, tämä iso. Toivottavasti nyt voitettaisiin edes. Noniin, entäs Splex Starts? Joo, sinne suma, Swampcraft. Suomalaista ko, tuskinpa. Skills, Skills 2013. Ei ollutkaan. Sepä harmi. Tipu, ei! Se vaan lagas siinä, että se näytti, että se olisi siinä. Hyvä, sä tipuit. Tai TND pois. Sinä, tipu. Ei, mene hyvin. Louis. Tähän pitäis antaa joku semmonen niinku, että jos sä oot ampunut liian paljon tällä lapiolla, niin sun pitää niinku ottaa, että se korjaantuu. Ja niinku, että semmonen niinku jäähdytysaika, tiedätte nää. Että voi vaan vetää tää nappi putkeen. Tai niinku tälleen koko aikaa. Tai no en mä kyllä oikeastaan pysty, koska se alkaa lakaamaan vähän. Mä en päästä, kun mä oon ampunut, mutta periaatteessa. Siellä vähän räjähtelee. No ei! Toi ei mennyt yhtään hyvin. Mut joo, meikäläinen oli master. Tämä oli palanen Splake minipeliä. Löytyy tosta deskistä linkki. Eikö se linkki IP-servulle. Ja seuraavassa videossa nähdään. Siihen saakka se olisi moi.